rauhoita kehoasi ja mieltäsi monipuolisilla liikuntalajeilla. Löydä itsellesi sopiva vaihtoehto hyvinvointisentterin tarjonnasta. Laadukkaan spa-sukkulan avulla saat rennon olon ja paljon uutta energiaa. Sukkulassa yhdistyvät miellyttävällä tavalla luonnon parantavat elementit vesi, lämpö ja hieronta. Laajasta hyvinvointipalveluiden valikoimasta löydät myös hemmottelupaketit, joihin itse räätälöitynä voit yhdistää osan jokaista palvelua. Tutustu vinkkeihin internetsivujen hemmottelupakettiosiossa. Hyvinvointisentteristä kaikki kehon ja mielen hyvinvointiin. Tervetuloa! Friarin kauniin kattava juhlapukuvalikoima sisältää laadukkaat juhlapuvut kaikenlaiseen juhlaan. Upea valikoima on suunnattu niin naisille, miehille kuin lapsillekin. Friarista löydät myös elämäsi tärkeimmän päivän satumaiset morsiuspuvut. Morsiuspuvut ovat tunnettuja laadukkaita merkkejä, jotka upeudellaan jättävät jälkensä jokaisen mieleen. Friarin ammattitaitoinen henkilökunta voi myös tehdä unelmistasi totta. Tilaustyöt suunnitellaan yksilöllisesti sinulle. Tervetuloa ihastumaan! Mitä saat kaupasta 2 eurolla? Paljon proteiinia vai roppakaupalla hiilareita? Kylläinen olo pitkäksi aikaa. Paljon vitamiineja. Se oikea soikea jokaisen päivän ateriaan yllättävän helposti ja nopeasti muodossa jos toisessa. Ohjelman sinulle tarjoavat. Tervetuloa luontaisesti terveohjelmaan. Tänään meillä on aiheena antioksidantit ja entsyymit. Näistä aiheista meillä on keskustelemassa tuoteasiantuntija Jarmo Hörkkö. Tervetuloa. Kiitoksia. Sitten tuotekehittäjä, fytoterapeutti Tapani Lahti. Tervetuloa. Kiitos. Ja Suomen luontaisterveyden liitosta fytonomi, hierontaterapeutti Marjo Sukeva-Hakanpää. Tervetuloa kaikille. Monet kasvit ovat tehokkaampia antioksidantteja kuin vitamiinit. Voitko Jarmo kertoa, mitä oikeastaan nämä antioksidantit ovat? Niistä paljon puhutaan, mutta varmasti ne on monelle epäselviä. Joo, antioksidantteja paljon puhutaan ja moni ihmettelee, osaa tietää, mitä ne on, mitä ne tekee. Ja voidaan sanoa näin, että antioksidantit on tällaisia ravintoaineita, jotka elimistössä joko hidastaa, estää, pysäyttää elimistön hapettumista, härskiintymistä, rappeutumista. Ja näitä on sitten monen tyyppisiä. Siellä on tämmöisiä, osa on vesiliukoisia, osa on rasvaliukoisia. Ja monet vitamiinit ovat tämmöisiä antioksidantteja, C-vitamiini, E-vitamiini. Ja sitten on hivenaineita muun muassa. Seleni on antioksidantti. Ja sitten on tällaisia luonnosta peräisin olevia niin sanottuja kasviantioksidantteja. Ja ne on yleensä tämmöisiä, voidaan sanoa, värikkäitä hedelmiä, värikkäitä kuoria ja tämän tyyppisiä. Monihan meistä tietää, että marjat on terveellisiä, että mustikkaa pitää syödä ja puolukkaa syödä ja näin. Ja esimerkiksi tomaatti on hyvin mielenkiintoinen. Siellähän on tomaatti sisältää lykopeenia. Ja kaikki nämä on värikkäitä aineita. Ja sitten on myös tämmöisiä niin kuin rasvaliukoisia antioksidantteja, kuten ubiquinoni. Ja näistä kasviantioksidantteista, niin ne on tämmöisiä, niin kuin sanoin, värikkäitä aineita. Ja nykyään, kun tiedetään, että marjat on terveellisiä ja näin, niin nykyään näitä valmistetaan teollisesti. Ne on luontaisia, mutta ne on teollisesti valmistettuja. Ja yleensä ne on tämmöisiä voimakkaita uutteita.
Ja esimerkiksi tämä rannikkomännyn kuoriuute, minkä itse tunnen hyvin nimeltään pyknogenol, niin on vanha tuote Ranskasta, alun perin lääke, mikä valmistetaan rannikkomännyn kuoresta voimakkaalla uutoksella. Ja se on tämmöinen voimakas antioksidantti, joskus sanotaan, että se on tämmöinen antioksidanttien äiti. Ja se on hyvin voimakas uute, ja se todella toimii antioksidanttina, se vähentää tulehdusta, parantaa verenkiertoa, se on hyvin voimakas verenkierron elvyttäjä ja suojaa elimistöä. Ja antioksidantit toimii sillä tavalla ryhmänä, että niitä on aina parempi, että niitä on enemmän, koska ne tavallaan uhraa toisiaan siinä hapettumisprosessissa. No, jos ajatellaan, että miten näitä valmistetaan tänä päivänä, näitä luontaistuotteita, nehän on pitkälti lääketehtaissa. Mm. Pystytäänkö niitä, se raaka-aineen valmistus, niin vaatiiko se lääketehtaan? Se käytännössä nykyään tämmöiset niin kuin arvostetut ja tutkitut luontaistuotteet ja antioksidantit, kuten pyknogenol, niin valmistetaan ihan tämmöisellä niin kuin lääketehdastason tuotannolla ihan alusta saakka, se on valvottua. Ja nämä on hyvin tämmöisiä hienostuneita ja kehittyneitä laitoksia, missä näitä valmistetaan. Joo. Me voitaisiin katsoa pieni pätkä nyt tehtaalta ihan valmistusprosessia, että mitä se tapahtuu, kun raaka-aineet kerätään ja ne sitten saadaan valmiiksi tuotteeksi. En Garray, un pequeño pueblo de Soria. Luomutila. Situado en las faldas del Monte Urbión y regado por las primeras y limpias. Produkset, lääkekasvit tuotetaan luonnonmukaisella menetelmällä, koska nykyään halutaan yhä enemmän luonnonmukaisia, jopa lääkkeeltä vaaditaan luonnonmukaisuutta. Desde sus primeros pasos en 1980, esta empresa ha conseguido ponerse a la cabeza en el creciente mercado internacional. Kasvit kastellaan pohjavedellä, tuulivoiman avulla nostetulla pohjavedellä. Tai sitten tuulivoiman avulla tuotetulla sähköllä. A más de 1200 metros sobre el nivel del mar, en una de las zonas más despobladas del país. Tässä kuvassa näkyvä luontaisviljelyalue noin 1200-1500 metrin korkeudella merenpinnasta. Olosuhteet tällä alueella Pohjois-Espanjassa vuoristoalueella on samanlaiset kuin Suomessa. Siellä on kaikki vuodenajat, kevät, kesä, syksy, talvi. Kasvuvaiheiden aikana otetaan näytteitä kasveista ja tutkintalaboratoriossa, jolloin voidaan selvittää, milloin kasvissa on kaikkein korkein vaikuttava ainepitoisuus. Rikaruot kitketään käsin, ja kun käytetään koneita, ne käyvät rypsiöljyllä. Ne on säädetty toimimaan rypsiöljyllä. Ja tuulivoiman avulla tuotetaan tarvittava sähköenergia tai pumppu, jotka nostaa veden maan sisästä. Oikea ajankohta, kun löytyy, jolloin kasveissa on kaikkein eniten vaikuttava ainetta, kerätään, analysoidaan vielä uudestaan. Kun siitä tehdään erilaisia uutteita, niin nekin kaikki analysoidaan joka vaiheessa, jotta voidaan säilyttää mahdollisimman korkea aktiiviainepitoisuus. Meillä Suomessa voi kukkaa kasvaa ihan rikkaruohoksi asti, täällä sitä viljellään, koska voi kukan juuresta saadaan valmistetta, joka vaikuttaa suotuisasti erilaisiin terveyttä ylläpitäviin funktioihin elimistössä. Mikrobiologiset analyysit tehdään niille myöskin, että kun tuote on valmis, niin se on mahdollisimman tehokas, mahdollisimman puhdas, tarkasti tutkittu. Ja jokainen tippa sisältää tietyn määrän vaikuttavaa ainetta.
que nos permite profundizar en las propiedades de las plantas para el tämä laboratoriotutkimukset ja tuotannon eri vaiheen tutkimukset on tärkeitä luotettavan lopputuloksen saamiseksi. Tässä sovelletaan samoja menetelmiä kuin lääkkeiden valmistuksessa, vaikka valmistetaan luontaistuotteeksi kutsuttuja ravintolisia. Myöskin radioaktiivisuus analysoidaan. Jos tuotteen radioaktiivisuus on poikkeava, eli epäillään jostakin kulkeutuneen radioaktiivista säteilyä, raaka-ainetta ei käytetä valmistuksen laisinkaan, vaan se hävitetään. Identificándose el contenido real de principios activos yhä enemmän korostunut tämä radioaktiivimittaus raaka-aineen puhtauden osoittamiseksi myöskin tältä osin. Eri tuotantovaiheiden aikana otetaan näytteitä ja tarkastellaan sen organoleptisia ominaisuuksia. Para ello contamos con las más sofisticadas herramientas y equipos técnicos, tales como HPLC, densitometri. Tutkimuslaitteita käytetään eri asioiden esiin saamiseksi ja selvittämiseksi. Soria Natural posee unas instalaciones que superan las normativas internacionales más exigentes para la fabricación y elaboración de productos realizados a base de plantas. Tuotteet valmistetaan hygienisissä olosuhteissa, niin kuin hyvien lääkevalmistustapoihin kuuluu. Kun kasvi tuodaan pellolta, niin se kuivataan alhaisessa lämpötilassa noin 40 alle 50 astetta, jolloin se kosteuspitoisuus vähenee ja se säilyvyys paranee. Muutenhan tuoreet kasvikset pilaantuisi nopeasti. Materiales especiales de construcción en paredes, suelos y techos. Kun kasvia kuivataan myöskin, se vaikuttavainen pitoisuus tiivistyy. Cascada de presiones que impide la contaminación de las salas. Permiten mantener las condiciones óptimas de atmósfera controlada en las distintas zonas de elaboración. Käytettävät laitteet ovat samoja kuin lääketeollisuudessa. Se ha centrado desde el principio en el desarrollo de nuevas tecnologías y su aplicación a distintos procesos. Tuotteet voidaan pakata pulloihin nestepäisenä valmistajana. Nykyään käytetään myös tämmöisiä annos pulloja nestepäinen annostelija. Que el consumidor demande. Así conseguimos aunar tradición y ciencia a la vez. Jatkuva kontrolli on tärkeä. En la actualidad, myöskin tuotteiden varastoinnissa noudatetaan oikeaa varastointi- ja lämpötilaa ja varaston lämpötilan lisäksi myös sen kosteus, ilman kosteutta. Y los más vanguardistas métodos de telecomunicaciones, siempre al servicio de la salud y satisfacción de la cada vez más ennen kuin tuotetta lasketaan markkinoille, se tutkitaan tarkasti ja sen käyttöperusteet kirjataan huolellisesti. Que además de investigar sobre las propiedades de las plantas, generan información contrastada y acercan su conocimiento al público y profesionales mediante cursos impartidos por todo el mundo. Myös koulutus on tärkeä terapeuteille, lääkäreille, sairaanhoitajille, luontaistuotteiden alalla työskenteleville. Soria Natural cuenta con una completa red de distribución que atiende tanto al mercado nacional, a través de sus 8 delegaciones, como al mercado internacional, donde además de sus 3 filiales propias, Fitonat USA, tässä kuvattu laboratorio ja tuotanto tuottaa luontaistuotteita kaikkialla maailmaan, josta Suomi on yksi. Cultivos propios de plantas medicinales. Un proceso de fabricación desarrollado íntegramente en nuestras instalaciones. Un planteamiento dinámico en marketing y comercialización. Monissa maissa luontaistuotekaupat muistuttaa yhä enemmän perinteisiä apteekkeja.
su empresa de confianza. Meillä on myös muita antioksidantteja. Pyknokenoli tässä tuli jo puhuttua. Mitä muita valmisteita löytyy, mitkä voidaan luokitella antioksidanteiksi? No sanotaan näistä kasvipohjaisista, niin siellähän on tosiaan on mustikkauute on esimerkiksi voimakas antioksidantti. Ja sitten on punaviinin tämmöiset antioksidantit, mitkä tulee sitten taas sitä kuoresta. Ja sitten on tämä tomaatin lykopeeni, se punainen väri. Sehän on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tämmöinen käsitelty tomaatti, eli kuumennettu tomaatti, on terveellisempi siinä mielessä kuin tämmöinen niin kuin raaka tomaatti. Olkoonkin, että raassa tai tämmöisessä niin kuin kypsentämättömässä tomaatissa on vitamiineja, mutta sitten taas tämmöinen kypsennetty tomaatti, niin se muodostaa lykopeeniä, mikä on voimakas antioksidantti. No sitten me kaikki tiedämme, että viini on terveellistä nykyään, ja varsinkin punaviini. Tapani osa kertoo punaviinin terveellisyydestä. Joo, se kaikkein terveellisin ainoansa punaviinissa ei ole tietenkään se alkoholi. Silläkin on pieninä määrin kyllä löydettäisi terveysvaikutuksia. Espanjassa on tapana sanoa, että lasillinen punaviini on iloksi. Toinen lasillinen on terveydeksi, tai se taisi olla toisinpäin. Terveydeksi ensin, sitten iloksi. Mutta olennaista on se, että kolmas oli kuolemaksi. Se on espanjalaisten sanonta. Mutta se vaikuttava aine on siinä tämä väri, mistä Jorma puhui. Niin erityisesti polyfenoleiksi kutsuttu ryhmä antioksidantteja, joista löytyy useita eri tyyppejä. Muun muassa tanniinit kuuluvat tähän ryhmään, ja ne on tuttuja viinistä. Proantosyanidiinit, antosyanit, antosyanidiinit ja yksi kiinnostavin on resveratrooli. Antioksidanteillakin on sellainen heikkous, että nekin väsyvät, mutta resveratrooli on siitä kiinnostava, että näyttää, että se on väsymätön. Se ikään kuin uudistaa itsensä uudestaan ja uudestaan. Tämmöisiä hedelmäkokeissa, kun on omenan viipaleita säilötty tai siis kastettu tällaiseen resveratrooliliuokseen, niin se säilyy hyvänä 2-3 viikkoa, kun ne palaset tummuvat, selvästi hapettuvat muutamassa päivässä. Eli se on hyvä esimerkki just, mitä tapahtuu myöskin elimistössä, tämä hapettuminen. Eli omena hapettuu tosi nopeasti ja samalla lailla meidän solut hapettuvat, niin nämä antioksidantit siis suojelee tästä hapettumiselta. Kyllä. Sitten meillä on vielä muita aineita. Esimerkiksi sieltä löytyy... Niin, sitten on nämä sienten sisältämät polysakkariidit. Joo. On erittäin hyvä. Eli siellä on siitakesieni, on yksi erittäin tutkittu. Sisältää todella paljon tämmöisiä immunipuolustusta parantavia aineosia. Erittäin sitä käytetään syövän hoidossa ulkomailla. Suomessa se on lähinnä nyt tähän immunipuolustukseen, sitten ihan flunssaa, influenssaa vastaan. Ja muita. Ja sitten on myös osterivinokas. Suomessa sitä käytetään erityisesti syylien hoitoon. Ja ulkomailla se on myös hyvin paljon syövänhoidossa, että Suomessa on jäänyt nämä syövänhoidot vähän vähemmälle. Ja täällä ei kauheasti uskalle niistä puhua, mutta ulkomailla niitä käytetään rohkeasti. Ja sitten on tietysti vielä oliivinlehti. Oliivinlehdessä se on näitä Välimeren kasveja ja se on siellä tunnettu todella kauan. Ja siinähän on sitten esimerkiksi USA:n patenttirekisterissä niin oliivilehden vaikuttava aine oleorepiini, niin siinä on todettu teho yli 100 virukseen, bakteeriin, hiivaan ja sieniin. Että ne on todella laajoja vaikutuksia. Eli meillä on paljon tämmöisiä hyviä aineita, mitkä ei ole varsinaisesti vitamiineja, mutta ne vaikuttaa kehossa vähintään yhtä tehokkaasti kuin vitamiinit. Ja näistä tutkimuksista, niin pyknokenoli oli tehty aika monessa alueessa tutkimusta. Voisitko sä vähän, Jarmo, kertoa? Joo, no pyknokenolihan on sillä tavalla, jos sanotaan, että sillä on 5 tämmöistä perusmekanismia, mihin kaikki nämä tutkimukset perustuvat ja niiden tulokset, niin ensinnäkin se on voimakas antioksidantti, niin kuin todettiin tässä. Toinen on semmoinen, että se vähentää hyvin voimakkaasti niin kuin tulehdusta elimistössä. Tämmöinen hiljainen tulehdus on semmoinen, mistä pitäisi enempi puhua, koska se on semmoinen, mikä rappeuttaa elimistöä ajan kanssa. Ja kolmas on se, että pyknokenoli lisää voimakkaasti typpioksidin tuotantoa elimistössä.
Eli se auttaa verisuonia pysymään auki. Typpioksidi on se kaasu, mikä rentouttaa verisuonien sisäpintaa ja pitää ne auki. Monet, ainakin mitä nyt tulee mieleen, niin moni lentomatkustaja sanoo, että on todennut sen, että kun ottaa muutaman pyknokenol-valmisteen, niin tämä jalkaturvotus. Pitää paikkansa. Siitä on aika paljon laajoja tutkimuksia just sen käytöstä pitkällä lentomatkalla tai yleensäkin pitkällä matkalla silloin, kun joudutaan paikallaan olemaan. Että arvioidaan näin, että sitten kun tämmöinen paikallaan oleminen ylittää 3 tuntia, niin sitten tämmöinen niin kuin veritulpan muodostumisriski kasvaa merkittävästi, ja lentomatkoista tietää sen kyllä. Siinä on myös tämä 4. mekanismi, mikä pyknokenolilla on, se, että se vahvistaa kollageenia. Eli se vahvistaa tämmöisiä haurastuneita verisuonia, nimenomaan hiusverisuonia, ja se vaikuttaa siihen turvotukseen. Ja sitten 5. on tämä vaikutus sitten tähän alfa-glukosidaasi-entsyymiin. Se entsyymi, mikä muuttaa meidän käyttämään tärkkelyksen nopeasti imeytyvään muotoon, niin tämä tuote estää sen entsyymin toimintaa niin voimakkaasti, että se pystyy tasapainottamaan sokerivaihteluita. Eli tosi monipuolinen. On, ehdottomasti. Valmiste. Tässä muuten Marja mainitsi tämän olivin lehden yleensäkin, ja mainitsi, että se on jo vanha lääke. Itse asiassa on vanha Välimeren lääketieteen rohdos jo 2000 vuoden takaa, eli Rooman valtakunnan ajoilta. Ja silloin sitä käytettiin verenpaineen ja sokeritaudin hoitoon. Eli se laskee myös verenpainetta ja veren sokeria. Eli me olemme nyt ottaneet niin kuin takaisin, tämä nykyaikainen tutkimus on saanut selville näitä asioita, niin nyt ne palaa taas meille käyttöön siinä muodossa, mitä niitä on aikaisempaa käytetty. Niin, että ne on aikaisemmin tunnustettu lääkkeeksi, niin pitää tehdä tänä päivänäkin. Meillähän on tämä ongelma usein nyt ollut tässä, kun kehitetään näitä lääkkeitä, että tiedetään, että siellä on jo luonnostaan esimerkiksi oliivissa näitä hyviä aineita. Jos niitä aletaan syntetisoimaan pelkkää yhtä ainetta, vaikuttavaa ainetta, niin silloinhan me saadaan näitä sivuvaikutuksia. Joo, yksi hyvä esimerkki on tämä oleouropeini, jonka Marjo mainitsi. Sehän on virusvastainen, bakteerivastainen. Ebolaakin estää, ja pernaruttoa, bakteereita ainakin in vitro. Mutta tämä oliivin lehti sisältää myös muita iridoideiksi kutsuttuja aineita, jotka estää näitä mikrobeja tulemasta vastustuskykyiseksi tälle aineelle. Jos me eristetään se, käytetään puhdasta vaikuttavaa ainetta ja muut aineet eliminoidaan pois, niin silloin nämä taudin aiheuttajat voivat tulla vastustuskykyisiksi tälle aineelle, niin kuin antibiooteillekin tapahtuu, mutta luonnon kokonaisuus taas estää tämmöistä prosessia tapahtumasta, ainakin mikä liittyy tähän oliivin lehden vaikuttaviin aineisiin. Kyllä, moni on huomannut just sen, että kun sitä käyttää, niin nämä tulehdukset, se hillitsee näitä tulehduksia. Toinen semmoinen, mikä haluaisin mainita, on mausteista, niin kurkumiinihan on nyt noussut hyvin suosituksi, ja käytetään paljon, että meillä tulee asiakkaat kertomaan, että säryt häipyy, tulehdukset poistuu, ja sehän lisää omaa kortisolituotantoa. Että siitä on tullut erittäin hyvää palautetta. Mutta nythän sitä käytetään ihan siis tablettimuodossa, että pelkkä mausteen käyttö ei ole enää. Sehän on aika voimakas. Mm. Se on voimakas mauste. On voimakas mauste, mutta ja silti hyvin siedetty. Joo, ja sehän on just tämmöinen erittäin keltaisen värinen. Joo, se on hyvin värikäs osa. Taas tullaan näihin väreihin. Kyllä. Antioksidanteista riittäisi pitkään puhetta, mutta luulen, että käydään katkolla. Ja katkon jälkeen ruvetaan miettimään, mitä on entsyymit. Ohjelman sinulle tarjoavat.
Tervetuloa edullisille puutarhaostoksille Rauman Hongkongiin. Puutarhatarvikkeiden suurmyymälästä löydät kaiken tarvittavan pihasi ja puutarhasi askareisiin. Meiltä löydät aina halpaan hintaan mullat, turpeet, lannoitteet, torjunta-aineet, työkalut, koneet, taimet, kukat ynnä muut. Kaikki alan merkkituotteet aina edullisesti. Viikoittaiset toimitukset taimistoilta takavat taimien laadun ja tuoreuden niin kesäkukissa kuin hyöty- ja koristekasveissa ja pensaissa. Tervetuloa aina edullisille ostoksille ja asiantuntevien myyjemme palveltavaksi. Etsitkö luonnollisia allergiaystävällisiä vuoden vaatteita? Vormun tutkitusti turvalliset kotimaiset tuotteet takaavat, että nukut yösi hyvin. Tehtaan myymällä valikoimista löydät kaiken patjoista tyynyihin ja peitteistä liinavaatteisiin. Ökötekstestatut ja allergiaystävälliset Unikuu-tuotteet on suunniteltu juuri sinun untasi varten. Tarjoamme tuotteitamme myös mittatilaustöinä esimerkiksi vene, asuntoauto ja vaunukäyttöön. Jos ei muuten uni tuu, muista silloin Unikuu. Hyvän unen jokaiselle takaa Vormu. Tehtaan myymällä Rauman Sampaan alassa ja netissä vormu.fi. Life on Suomen suurin terveyden ja hyvän olon ketju. Autamme sinua löytämään tasapainon ravinnon, liikunnan ja levon välillä. Pysy luonnollisesti terveenä. Life. Ohjelman sinulle tarjoavat Tervetuloa takaisin luontaisesti terveohjelman pariin. Nyt meillä on vuorossa entsyymit. Ja Tapani, voitko kertoa, mitä nämä entsyymit ovat ja mitä ne elimistöstä tekevät? No, lyhyesti sanottuna entsyymien tehtävä elävissä soluissa, niin kasveissa kuin ihmisissä, eläimissä, mikrobeissa, on ylläpitää sitä solujen ja kemiallisten reaktion tiettyä nopeutta, jotta se voi ylläpitää elämää, siis mahdollistaa elämän. Näin ollen entsyymin on pitänyt olla olemassa itse asiassa ennen ihmistä, koska entsyymistä riippuu solujen toiminta, elämä ylläpitävä toiminta. Muuten me oltaisiin kovin hitaita, vähän niin kuin laiskiaiset, jos voitaisiin kuvailla näitä solujen toimintaa. Jos me kuitenkin pysyttäisiin ilman ensymiä hengissä, niin me oltaisiin hyvin hitaita. Joo. Kananmunahan on hyvä esimerkki. Kananmunan valkuaisi tästä, kun siinä on ensymejä, ja sitten kun ne ensymit hyytyy, kun se alkaa kypsymään, niin siinähän ensymit näkyy just, että sen toiminta loppuu siinä. Joo, kun ensymit ovat proteiineja, itse asiassa valkuaismolekyylejä, niin nekin kärsivät samalla tavalla kuin kananmunan valkuainen kuumentamisesta. Yli 40 asteen lämpötila on ensyymille jo tuhoisa, pysäyttää niiden toiminnat. Ensyymihän ei ole elävä niin kuin mikrobit, vaan se on enemmänkin molekyylikone verrattavissa metsurin sahaan. Se ei ole elävä, mutta kun se tekee metsurin kanssa yhteistyötä, niin puu kaatuu. Samalla tavalla ensyymit toimivat. Tässähän nyt kun puhutaan näistä luontaistuotteista, niin paljon perustuu myös ensyymeihin niiden vaikutus. Perustuu pitkälti, kyllä. Tai siihen, että ne stimuloi, kiihdyttää ihmisen omien ensyymien toimintaa. Tai jos on jokin ensyymiongelma, ensyymivika, jokin ensyymi on liian yliaktiivinen, niin joillakin luontaistuotteilla sitä toimintaa voidaan hieman jarruttaa. Ja silloin sen ensyymin yliaktiivisuuden tuomat oireet ja vaivat helpottuu. No nyt meillä on ollut puhetta tämmöisestä serrapeptaasi-ensyymistä. Voisitko sä kertoa pikkasen, mikä se on? Serrapeptaasi on valittu vuoden 2012 luontaistuotteeksi. Se on kyllä kiinnostava ensyymi. Se ei ole ruoantalousensyymi ihmiselle, mutta se on eristetty silkkiästoukan suolistossa elävän hyvän bakteerin, Serratia E15-bakteerin bakteerista. Se on sen erite, sen bakteerin tuottama aine. No mitä se ihmiselle sitten voi tehdä, jos ihminen käyttää tämmöistä serrapeptaasivalmistetta? Mitä vaikutuksia? No tälle silkiästoukalle sillä on se merkitys, että tämä suolistobakteeri
tuottaa juuri tämän serratiivin peptidaasi-ensyymin. Ja se on proteolyyttinen niin, että se pilkkoo tietyn tyyppistä valkuaisainetta, mikä on fibriiniä. Ja koska sen toukan kotelo, silkki, on fibriiniä, niin ainoastaan tämä ensyymin avulla se pystyy sitä käsittelemään ja hajottamaan, mutta se on riippuvainen sen suolistossa elävän bakteerin tuotannosta. Mutta kun me eristämme sen bakteerin sieltä suolistosta ja sitten käytämme sitä bakteeria tällaisessa käymissammiossa vähän samalla tavalla kuin tehtäisiin mitä tahansa muuta käymistuotetta, niin se tuottaa sitä ensyymiä. Niin kuin maitohappobakteeri tuottaa maitohappoa, niin tämä suolistobakteeri tuottaa sitä seratiopeptidaasia, mitä serapeptaasiksi sanotaan. Ja kun ihminen nauttii sen ja syö sitä, niin se leviää kaikkiin kehon kudoksiin, mutta ei reagoi mihinkään muuhun kuin tällaisen fibriinin, joka on kuollutta. Eli fibriini kudosta syntyy elimistössä erilaisten tulehdusten seurauksena. Ja usein se on syynä kroonisiin tämmöisiin prosesseihin elimistössä, että tulee jokin tulehdus, joka ei sitten paranekaan kunnolla, se tuottaa fibriiniä, joka sitten taas kutsuu paikalle valkosoluja ja ylläpitää tulehdusta, koska sitten valkosolut pyrkii hävittämään sitä tarpeetonta kudosta. Mutta jos se hävitetään ensymaattisesti, niin silloin valkosolujenkin tehtävä vähenee ja tulehdusreaktiot vähenevät ja paranevat ehkä kokonaan. Voi päästä eroon kroonisista sairauksista. Marja, sinulla oli jotakin kokemuksia tästä ja palautteita. Joo, serapeptaasista ensimmäiset palautteet tuli. Eräs nainen soitti 1,5 kuukauden käytön jälkeen, niin hänen suonikohjus oli häipynyt. Ja sitten he kokeili sitä hänen sisarelleen, kenellä oli todella pahat suonikohjut. Ja hän ilmoitti sitten kuukauden kuluttua, että jalat on niin kuin pesty, että sieltä on häipynyt kaikki ne katkeilleet verisuonet. Että ne oli ihan tullut niin kuin puhtaiksi, kun oli aikaisemmin semmoiset läikikkäät ja semmoiset tummat. Niin nyt ne oli ihan niin kuin puhtaan valkoiset. Että tosi hyviä palautteita tullut. Joo, esimerkiksi kystat, jotka sisältävät tätä fibriiniä, niin häviävät serapeptaasin myötä. Niin, meillä oli kans eräs, kenellä oli pikkulillissä tämmöinen kysta, semmoinen patti, mikä hän oli sitten, mä en muista mitä kaikkea siihen oli yritetty, niin serapeptaasilla se sitten lähti, se aika nopeasti pieneni. Ja hän sitten tuli kysymään, että kuinka vähän sitä käyttää, ja suositeltiin, että niin kauan, että se on sitten kokonaan häipynyt. Että ei ainakaan ennen lopet käyttää. Joo. Esimerkiksi eläimillä toimii myöskin. Jollakin mäyräkoirilla on sellainen perinnöllinen sairaus. Se muodostuu liiallista fibriiniä, joka sitten on tille eläimelle aikanaan tappava tai invalidisoiva, niin tällä serapeptaasin avulla nämä koiratkin on voinut hyötyä siitä ja saavat oman liikuntakykynsä takaisin. Mm. Joo, sitten meillä on myöskin yksi entsyymi, upikinon entsyymi. Ubikinonihan ei ole varsinaisesti entsyymi, vaan se on tämmöinen koentsyymi. Ubikinonihan on sellainen, mitä meidän elimistö tuottaa itse. Se on meille niin kuin välttämätön, mutta se on semmoinen, mikä tuotanto on niin kuin korkeimmillaan 20-vuotiaalla, ja sitten se lähtee sitä laskemaan. Eli iäkkäällä ihmisellä niin se on sitä laskenut jo huomattavasti. Ja ubikinonihan on ehdottoman tärkeä tämmöinen tekijä tuossa lihassolujen energia-aineenvaihdunnassa, eli se on välttämätön siinä. Ja se, mikä on mielenkiintoinen, niin nykyään kun puhutaan paljon muun muassa statiinilääkityksen haitoista, niin yksi pääsyy näille lihaskivuille, mitkä ilmenee statiinilääkityksen yhteydessä, myöskin punariisin käytön yhteydessä, koska se on luontainen statiini, niin on se, että tulee näitä lihaskipuja, koska maksassa niin tämä sama tuotantopolku on sekä upikinonilla että kolesterolilla. Ja se on sellainen, puhutaan tästä mevalonaattipolusta, että statiinilla se katkaistaan niin ylhäältä. Eli kaikki, mitkä on sen alapuolella, katkeaa mukaan lukien ubikinoni. Ja siitä tulee nämä lihaskivut. Se on semmoinen, itse henkilökohtaisesti, niin on sitä mieltä, että kaikki statiinin käyttäjien pitäisi syödä ubikinoni. Ulkomaillahan se on vakio käytäntö, mutta Suomessa se on jäänyt vähän niin kuin
Joo, mulla oli itsellä just henkilökohtainen kokemus. Jo 80-luvulla oli tuommoinen työuupumus, pitkä työteko siinä edelsi. Ja sitten menin Antti Arstilan vastaanotolle. Niin tämä oli uusi asia Suomessa silloin, tämä upikino. Niin muistan, viikon sisällä tapahtui aivan huikea muutos olossa, kun se energia palasi. Että tämänhän yleensä huomaa moni, jolta puuttuu se upikino, niin viikon sisällä, jos tulee vaikutuksia, niin se on aivan uskomattoman. Se tulee yleensä aika nopeasti ja sitten siitähän on myös, upikinoinnistahan nyt hiljakkoon tullut myös markkinoille tämmöinen pelkistetty muoto. Nyt täytyy muistaa, että upikinoinni on elimistö tuottaa sen, mutta elimistö muuttaa sen ennen hyväksikäyttöä, ennen imeyttämistä, niin upikinoliksi, mikä on se pelkistetty muoto. Ja nykyään sitten vanhemmiten on se, että tämä muuntumisprosessi ei välttämättä toimi niin hyvin sairauksien tai huonon ruoansulatuksen takia, niin se löytyy myös tämmöisenä niin kuin puhtana muotona, mikä varmasti tehoaa. Eli ne, joka tuntuu, että tarvisi energiaa, mutta se ei toimi, niin ottaa tätä aktiivimuotoista. Joo, joo, kyllä. Tähän ubikinonin merkitykseen vielä pieni täydennys on. Kun me puhumme entsyymeistä, niin ubikinoni on koentsyymi. Ja se taas tarkoittaa sitä, että se säätelee sen entsyymin toimintanopeutta. Ja energiasynteesissä, vaikka se ubikinoni itse ei sisällä energiaa, eikä anna elimistö sinänsä energiaa, niin se kuitenkin mahdollistaa solujen energiatuotantoyksikköön, mitokondrioiden kyvyn vapauttaa tuottamansa energiasolukäyttöön. Mutta kun me puhumme vitamiineista ja antioksidanteista, niin yksi kiinnostava asia on tässä, kun me puhumme ubikinonista koentsyyminä, niin myöskin B6-vitamiini on koentsyymi, samalla tavalla kuin ubikinoni, mutta sen tuotantoketjun toisessa päässä. Se mahdollistaa sen, että se solun tuotantoyksikkö saa energiaa, energiaraaka-ainetta itselleen, ja toi B6-vitamiini vaikuttaa siihen, ja sitten kun energiasynteesi vapautetaan, tarvitaan tätä ubikinonia. Mutta tämmöiset ihan pienet määrät, kuin 5 mg, 10 mg, ne ei oikein riitä. Pitää nauttia 50 mg ubikinonia silloin, kun käytetään ravintolisää. Joo, ja sitten kun on statiinin käyttäjistä kyse, niin 100 mg on yleensä semmoinen hyvä taso. Täytyy myös muistaa se, että ubikinoni on voimakas rasvaliukoinen antioksidantti. Eli se suojelee elimistön niin kuin rasvasoluja. Ja jos ajattelee kolesterolia, niin kolesteroli itsessään ei ole vaarallista, mutta hapettunut kolesteroli on. Eli ubikinoni pystyy suojaamaan sitä kolesterolia. Eli ubikinoni on myös tämmöinen voimakas antioksidantti. On. Sitten meillä on mielenkiintoinen aine, tuommoinen laktoferriini, mitä me saadaan ternimaidosta. Joo, mulla on omakohtaisia kokemuksia ternimaidosta ja erityisesti tämmöisestä, missä on laktoferriini vähän isompi määrä. Että mulla oli tulehduskierteitä ja raudat kävi tutkimuksissa ja serumin rauta oli tosi alhainen. Tai mittapuun mukaan niin viite on 9.34 ja mulla oli 14 ja silti mulla tuli jatkuvasti tulehduksia. Ja käytin rautalisää, mutta raudat ei noussut. Puolen vuoden jälkeenkään niin se ei ollut noussut ja tulehduksia edelleen. Ja sitten mä otin vähän selvää, että mikä siihen vaikuttaa, niin mä törmäsin tähän laktoferriiniin. Eli laktoferriini on proteiini, joka sitoo elimistön vapaat rautaa. Ja sen jälkeen mä aloin nauttimaan sitten tämmöistä ternimaitovalmistet, missä oli varmaan 5-kertainen määrä normaaliin nähden laktoferriiniä. Ja todella nopeasti tulehdukset loppu. Ja sitten mä kävin noin 3 kuukauden päästä tutkimuksissa, otettiin serumin rauta, enkä ollut käyttänyt yhtään rautavalmistetta, niin oli noussut yli 20-23. Mutta tulehdukset loppuivat niinku välittömästi. Ja meillä on myös asiakkaita, syylät häipyy, kun rautavarastot saadaan täytettyä. Yleensä tulehduskierteet, virtsarakotulehdukset, poskiantolatulehdukset, että se on todella tärkeä aine tämä laktoferriini. Tässä voitaisiin vielä, nyt kun entsyymeistä puhutaan, niin se, missä entsyymi täyttelee myöskin suurta osaa, on meidän ruuasulatus. Että voitaisiin pikkasen niistä vielä tässä lopuksi. Joo, itse asiassa, jos ajatellaan, että ihminen syö jonkun aterian, vaikka nakit ja muusi, ja sitten otetaan verinäyte, niin eihän siinä verinäytteessä kierrä nakit ja muusi, vaan se on pitänyt muuttua aivan joksikin muuksi aineeksi. Jos mä ajattelin, että meillä olisi tässä pöydällä perunamuusia, ja sen pitäisi muuttua
imeytyvän muotoon käytännössä tapahtuu sitä, että pitäisi muuttua sokeriksi, glukoosiksi. Jos tämä pöydällä oleva muusi pitäisi muuttua glukoosiksi, niin kuinka kauan siinä menisi aikaa? Kun kysyn tätä usein kuulijoilta, jotkut sanoo 2 viikkoa, toiset 2 kuukautta, tosiasia on se, että se muutu sokeriksi koskaan. Mutta meidän ruoantaloudellisessa sen pitäisi tapahtua alta 10 tuntia. Ja sen pitää muuttua sokeriksi. Tässä tarvitaan ensyymejä, jos nopeuttaa tätä toimintaa. Ja haima maksaa tuottaa nämä ensyymit. Myöskin ohutsuoli, ohutsuolen loppupää, erityisesti viimeistelyensyymejä. Aina kun nämä perunamuusin tärkkelyksen sisältämät glukoosit vapautuvat, ne vapautuvat eri vaiheissa ja jokaisessa vaiheessa tarvitaan erilaisia ensyymejä. Ja nämä ensyymit toimii niin kuin metsurin saha tässä ja pilkkoo sitä tärkkelystä pienemmiksi sokereiksi, kunnes se on niin pieni glukoosimolekyyli, että se voi imeytyä vereen ja nostaa veren sokeria. Kyllä, meillä on luontaisesti terveohjelmassa käsitellään eräässä osassa myöskin laajasti tätä ruoansulatusanaa. Sama koskette proteiinien pilkkoutuminen. Kyllä, tarvitsee omat ensyyminsä, rasvan pilkkoutuminen on omat ensyyminsä, puhutaan proteaaseista ja lipaaseista, amylaasi ensyymi on ryhmä erilaisia ensyymejä, jotka pilkkoo tärkkelystä eri vaiheissa. Kyllä, ja tämä on yksi tämän päivän suuri ongelma, nämä ensyymipuutteet. Voisin sanoa, että samalla tavalla kuin laktoosiintoleranssi johtuu laktaasi-ensyymin puuttumisesta, niin laktoosihan muodostuisi glukoosista ja galaktoosista, ja galaktoosi taas 2 glukoosimolekyylistä. Sekin pitää muuttua glukoosiksi, mutta se tarvitsee galaktoosin tai laktaasi-ensyymin voidakseen pilkkoutua. Jos tämä ensyymi puuttuu, se yleensä siellä ohutsuolen loppupäässä tapahtuu tämä prosessi, jos tätä ei ole, niin silloin se sokeri menee paksusuoleen, josta se ei enää imeydy, vaan se on kakkabakteerien ruokaa, ja sitten vatsa käy ja pulputtaa ja turpoo. Sama tulee kaikista muistakin ruoan sokereista, tärkkelyksestä, pilkkoutuvista eri asteista sokereista, ne menee paksusuoleen, jos se ei imeydy ihmiseen kakkabakteerien ruoaksi. Kyllä, tästä saamme jälleen yhden uuden hyvän ohjelmakokonaisuuden suoliston ja vatsan oireista ja toiminnasta. Tässä vaiheessa kiitämme vieraita ja katkon jälkeen perehdymme, minkälaisia tuotteita ovat antioksidantit ja entsyymit. Ohjelman sinulle tarjoavat. Paperi, pahvi ja kartonki kotiseutusi kierrätykseen, kaikki helposti samaan kierrätysastiaan. Me kuljetamme tuomasi raaka-aineen eteenpäin paikalliselle kumppanillemme. Edistä kansamme paikallista hyvinvointia, palauta paperi paikallisesti. Konekeskus Mikkolasta, Eurajoelta, Porista ja Uudesta kaupungista löydät Husqvarnan koneet ja varusteet vaativankin käyttöön sekä kattavan huollon eri merkeille. Tule tutustumaan uuteen Porin pisteeseemme. Näyttävätkö kalusteesi tältä, tai oletko täysin kyllästynyt niihin? Tule uudistuneeseen Maskun kalustetaloon Kairakadulle. Me palvelemme sinua ja etsimme kanssasi juuri sinulle parhaat vaihtoehdot. Mattokalleriastamme saat uutta ilmettä kotiisi. Kotona on tarkoitus viihtyä, anna meidän auttaa siinä. Maskun kalustetalo, Kairakatu 10. Punaisen ristin puotien avarista ja valoisista tiloista löydät runsaan valikoiman kierrätystavaraa. Kodin käyttö- ja sisustustavaroita, vaatteita, astioita, lasitavaraa, antiikkia ja keräilyesineitä. Erikoisuutena tuhansien kirjojen antikvariaatti.
Myynnistä saadut varat käytämme hyväntekeväisyyteen ja työllistämiseen. Tulkkaasta käymään. Ohjelman sinulle tarjoavat. No niin, tervetuloa takaisin Luontaisesti terveohjelman viimeisiin jaksoon. Ja tässä jaksossa vähän esittelemme näitä luontaistuotteita, mitä markkinoita löytyy. Se on todella vaikeaa aina välillä löytää, että mikä olisi se oma hyvä tuote, mikä sopisi juuri omiin ongelmiin ja vaivoihin. Luontaistuotekaupoissa on tällä hetkellä paras tietämys luontaistuote- ja terveyskaupoissa luontaistuotteista. Sitten myöskin meidän liitolla on tämä Luontaisesti terve-lehti, missä löytyy luotettavaa ja tutkittua tietoa eri valmisteista ja raaka-aineista. Ja jos me nyt ruvetaan käymään vähän läpi niitä aineita, mitä me tuossa puhuttiin äsken Marjon kanssa. Marjo, sulla on siinä nyt... Tässä on esimerkiksi tämä siitakevalmiste Immunostrong. Sisältää siitake sientä, vaikuttaa immunipuolustukseen positiivisesti. Ja toinen sienivalmiste, tämä Remasan eli osterivinokasvalmiste, myös immunipuolustukseen, syylien hoitoon asiakkaat käyttää paljon. Ja sitten puhuttiin tästä kurkumiinivalmisteesta, että niitä on sitten vähän useampia. Kurkuma Strong, sitten on tämmöinen Cartistar. Niitähän on yhdistelty sitten, just esimerkiksi kurkumaa on yhdistellyt monenlaisiin eri valmisteisiin, että mitä halutaan. Mm. Ja siinä oli nyt yksi tuote nivelille. Joo, tässä on nyt sitten yhdistetty hainrusto, kurkuma ja inkivääri yhteen. Eli sitten täällä on berberiini, kuuluu myös näihin kasviantioksidantteihin, erittäin tehokas verensokeria tasaamaan. Ja moni on sanonut myöskin sitä, että ruoansulatusongelmat ja vatsaturvotukset on helpottanut berberiinin. Sehän... Niin, parantaa myös ruoansulatusta. Joo. Ja sitten oli olivinlehdestä. Tässä on myös tämmöinen yhdistelmä olivinlehti Uute monolauriini Melissa. Uute valmiste. Monolauriinillahan oli myöskin tämmöinen immunipuolustus. Kyllä, ja sitä on muun muassa kookosöljystä saa. Sitten sitä on äidinmaidossa. Eli äidinmaito sisältää myöskin monolauriinia, mikä edistää sitten lapsen niin kuin immuniteettia ja vastustuskykyä. Kyllä. Ja sitten Ternicol-valmisteessa on muun muassa laktoferriiniä runsaammin kuin normaalissa ternimaitovalmisteessa. Ja tämähän on, tämä ternimaito on se, mikä kun on synnytetty vasikka, niin tämä ensimaito, mikä tulee... Niin kuin ihmiselläkin, niin sisältää paljon vastustuskykyä parantavia aineosia. Hmm. Hmm. Ja sitähän tarvitaan, että sen tähden sitä on siinä paljon, koska se just sen juuri syntynyt, on se sitten ihminen tai eläin, niin se tarvitsee sitä immunipuolustusta, niin se tulee just tässä maidon muodossa ja siinä ensimaidossa. Kyllä. Eli imetysaikanakin olisi hyvä käyttää, se lisää sitä äidinmaidon hyviä aineosia. No sitten me puhuttiin tuossa pyknokenolista. Meillä on peruspyknokenolia tuossa. Ja sitähän sanotaan, että 1 mg per painokilo olisi semmoinen sopiva annostelu. Eli tuommoinen 40 mg, niin 80-kiloinen ihminen ottaa 2 tablettia, niin saadaan se vaikutus, mitä halutaan. Sitten siitähän on tehty näitä erilaisia yhdistelmiä. Esimerkiksi tässä on Easy Life. Niin naisille suunnattu valmiste, ja sitten täällä on tämä Preloxi on taas miehille suunnattu. Sehän vaikutti miehille tähän typpiaineenvaihduntaan. Niin, typpioksidituotantoa lisää. Täällä on arginiinia, pyknogenoolia, tauriinia. Esimerkiksi Viagranhan vaikutus perustuu just tähän typpioksidiin. Sitä voidaan myöskin luonnollisesti aktivoida. Lisätä, kyllä. Ja sitten meillä oli vielä, niin tuossa on toi Visio Balance Opti, eli tässä on nyt sitten otettu
pyknogenoli mukaan tähän silmäongelmissa. Eli silmässähän on niin pieniä hiusverisuonia, ja jos tulee tätä silmän rappeumaa, niin helposti ne just ne kaikkein pienimmät hiusverisuonet siellä niin vaurioituu, niin pyknogenolilla pystytään vaikuttamaan siihen. Ja sitten siinä on myöskin sitä luteinia, eli se, siihen on yhdistetty. Ja mustikka tiedetään nyt jo muutenkin, että se on silmille hyvä. Ja onpa tehty vielä tämmöinenkin biopaine, niin kuin nimikin jo sanoo, niin vaikuttaa noihin paineihin, missä on kaaliumi mukana. Eli tässä on yhdistetty upikinoni, sitten siinä on pyknogenoli ja sitten siihen on vielä laitettu D-vitamiini mukaan. Eli saadaan hyvä vaikutus, mikä tasaa veren painetta. Sitten meillä oli jo Jarmo puhui siitä, eli meillä on perus upikinoni. Ja tämä on se, mitä on vuosia ollut jo markkinoilla. Mutta nyt on tullut tämmöinen aktiivinen, eli tässä on aktiivisessa muodossa elimistö pystyy ottamaan heti hyväksen. Et muutama asiakas mulle on kertonut, että he on huomannut nyt tästä selkeästi paremman vaikutuksen. Ja se kertoi sitä, että se oma entsyymituotanto ei toimi. Niin, eli upikinoni täytyisi muuttua tähän muotoon, niin tässä on sitten valmiiksi muutetussa muodossa. Se on sama, niin kuin me jo kerrottiin siis rasvahapoista, että rasvahapot aineenvaihdunta pitää toimia, että rasvahapot pilkkoutuu. Niin tässä oli sitä samaa juttua. Sitten meillä on antioksidanteista, niin meillä on tässä tosi täysin 100-prosenttisesti luonnonmukainen antioksidanttivalmiste. Eli täällä on sitten, tässä on myöskin rasvahappoa, gammalinolenihappoa hiukan mukana. Täällä on C-vitamiini, E-vitamiini, karotenoidit ja polyfenolit mukana ihan luonnon raaka-aineista. Ja näistä vitamiineistahan me puhutaankin sitten vielä ja sitten tässä on tämä serrapeptaasi. Joo, no siinä oli Stapani. Se. Joo, se oli se erikoinen aine, mikä on nyt markkinoille ollut muutama vuoden, ja nyt se jo sitten valittiinkin vuoden luontaistuotteeksi. Ja se kertoo aina sitä, jos meillä joku valitaan vuoden luontaistuotteeksi, että siitä on tullut tosi positiivisia palautteita. Että ihan turhanpäitä niitä ei siinä valita. Että se vaatii pitkän, monien satojen asiakkaiden palautteen. No sitten on vielä nämä ruoansulatus. Joo. Entsyymi. Joo, niistä me keskustellaankin, mutta ruoansulatus on tosi entsyymitoimintaa, hyvää entsyymitoimintaa vaativaa juttu, että ne käsitellään sitten vielä oikein erikseen. Mutta se tosiaan, mistä parhaat tiedot saadaan, niin on luontaistuotekaupat, terveyskaupat, fytonomit tietää asioista. Ja sitten niin kuin sanottu, niin tästä meidän lehdestä, että me toivomme tietysti, että ihmiset tulee meidän jäseneksi ja saa tämän kaksi kertaa tämän lehden. Niin, kaksi kertaa vuodessa ilmestyy tämä lehti. Eli eiköhän me nyt lopetettu tähän ja palataan taas viikon päästä luontaisesti terveohjelman pariin. Kiitoksia. Ohjelman sinulle tarjoavat.